2013 Historic ratakisoja, niin totesin, että henkilöautossa kaikkien varausien ja työkalujen kuljettaminen ja sitten vielä nukkuminen siinä niin oli aika hanurista. Joten aloin etsiä genreen sopivaa isompaa kulkuneuvoa. Nettiautosta löytyikin sit sopiva aihio, 9-paikkainen lyhyt kakkoskoppainen Transit. Pitkä akseliväli olisi tietysti ollut tilan kannalta parempi, mutta toisaalta lyhyt akseliväli tarkoitti, että auto mahtuu talliin hyvin korjattavaksi ja veivaaminen kaupunkiajossa ja parkkihalleissa oli huomattavasti sujuvampaa. Tässä yksilössä houkutteli myös 9-paikkaisuus ja sopiva ikä, dokumentoitu historia ja orkkiskunto museoleimaa ajatellen. Ruostehommia oli luvassa, mutta muuten auto oli alkuperäinen ja muutenkin raiskaamaton yksilö. Hinnasta päästiin sopimukseen ja Karin avovaimon Tiguanilla hinattiin Transuteiskosta Vantaalle. Kyseinen yksilö on rullannut Fordin tehtaalta umpipakuna, mutta muutettu heti uutena 9 hengen taksiksi maalahtelaisella Haalenin koritehtaalla. Koritehdas asensi kattoluukun, penkit, turvavyöt, takatilan verhoilut sekä muutti takaoven kynnyksen alemmaksi, jotta sisäänkulku olisi helpompaa. Auto toimi ensimmäiset vuotensa 80-luvun puolessa välissä Nilsiässä tilataksina kuljettaen tahkolla kasarihaalareihin sonnustautuneita laskettelijoita. Penkeillä olisi varmasti monta tarinaa kerrottavana. Uuden akun ja hehkutulppien vaihdon jälkeen moottori hörähti käyntiin. Moottori on siis 2,4 litran York diesel, joka on tunnettu heikosta käynnistyvyydestään. Sanotaan, että jos moottorin alla sattuu olemaan valkoinen muovipussi, moottori luulee, että on talvi eikä lähde käyntiin. Osittain taru saattaa johtua siitä, että 3/4 hehkutulpasta on imusarjan sisällä ja jää siten helposti vaihtamatta. Tässäkin kaikki 3 oli pimeänä. Ensin ruosteiden kimppuun. Molemmat helmat, takakaaret, takaoven alareuna ja kynnyskotelo meni vaihtoon. Samoin takahelmat ja apukuskin oven pintaperti. Korjausosia löytyi onneksi ihan Suomesta, takahelma Saksan Motomobiilista. Keväällä pääsin maalaamaan ja sisustamaan. Maalasin auton omassa tallissa ja maalipinnasta tuli ihan kohtuullinen. Vuotaneen kattoluukun reunan vuoksi kattoverhoilu meni uusiksi. Myös takatilan ovipahvit meni vaihtoon ja vanhan tilalle samanlainen uusi vinyylimatto. Etupenkkien kasariverhoilun alta paljastui orkkisverhoilut ihan kuin tehtaan jäljiltä. Vetokoukku puuttui, mutta onneksi löytyi edullisesti uusi 3-koppasen koukku, joka kävi pikkumodauksella. Samoin nettiovaraosasta löytyi juuri sopivan kokoinen jättikattoteline, jossa kulkee isompikin mälli lankkua. Alkuperäinen maali on hyvin lähellä Gulfin sinistä, joten teippasin Gulfin logot keulaan ja takaikkunoihin. Brittilän eBaystä löytyi harvinainen etuspoileri, joka piti totta kai saada. Se onkin auton kallein osa, itse asiassa kalliimpi kuin auto itse. Autossa on tehtaan jäljiltä ylivaihde. Se on käytännössä kertoja tai puolivaihde, joka kytketään vaihdekepin päässä olevasta napista. Kytkin poljinta ei tarvitse painaa. Museoleima tuli helposti ja sen jälkeen ylläpitokulut romahtivat. Koska museoauto on vapautettu veroista ja pakollinen liikennevakuutus on vain naurettavat 29 € vuodessa. Yhden kauden kisareissut ajoin Transitilla ilman isompia ongelmia. Tosin Pohjanmaalle ajettaessa Ikaalisten kohdalla on pari katkeraa mäkeä, jossa meno hyytyi 50 täydellä kuormalla. Tasaisella mentiin trailerin kanssa 80, siihen 62 hevosvoimaa just riittää. Tyhjänä ylivaihteella menee alamäessä melkein 110 kilsaa tunnissa. York on kyllä pomminvarma kone, ainoa sähköä tarvitseva osa siinä on sammutin, joten jos vaan koneen saa käyntiin, niin sitä ei pysäytä edes elektromagneettinen pulssi, ainoastaan tankin tyhjeneminen. Kisareissuja varten rakensin retkeilyvarustuksen, johon kuuluu runkopatja, vanerista tehty verhoiltu kaappi, vedenkeitin ja pakkasvahti. Yhdelle hengelle oikein pätevä varustus. Kulutus on aika maltillinen, 10 litraa satasella kuormasta riippumatta. Meno vaan hyytyy isommalla kuormalla. Kiihtyvyys traileri ja kilpurin kanssa on 0-80 kilometrin noin minuutin 2 luokkaa. Myös poikani ovat käyneet pikkureissuilla tällä autolla ja kerran kuulemma pimeää taksikeikkaakin on heitetty kaivohuoneen pihasta juhlivalle tyttölaumalle.
Kisareissuille auto on hiukan liian pieni, jotta sais apumiehen mukaan kisareissuille ja vielä nukkumaankin tänne autoon. Hieman uudempi Transiti on jo hankittuna. Niinpä on tullut aika heittää hyvästi tälle Transitille ja toivottaa uudelle omistajalle hyvää matkaa ja paljon ilometrejä. Tähän Transittiin mahtuu paljon ihmisiä tai tavaraa, mutta kaikista eniten paljon hyviä muistoja.